Prepare for the Soviet offensive and hold the line. Find the lost Allied squads behind enemy lines. Launch a counter-offensive and eliminate the Soviet forces in the sector. Our brave troops are tiring under the constant pressure of the Red Army. First, you have to provide support, resupply the front, and care for the wounded. Käskynne. Onko... Thanks, Doc. Onko käskyjä, sir? Matkalla! Matkalla! Odotetaan käskyjä. Tarvitsetko panoksia, polttoainetta tai korjausta? Jalkaväki valmiina! Kyllä! Niin, sir. Käskystä! Valmiina taisteluun! Valmiina, sir! Jalkaväki valmiina! Valmiina sitomaan haavat. Tarvitsetko lääkintäapua? Valmiina sitomaan haavat. Odotetaan käskyjä! Kyllä! Valmiina taisteluun! Käskynne. Onko käskyjä, sir? Onko käskyjä, sir? Nopeasti! Valmiina, sir! Kyllä! Käskynne! Kyllä, sir! Käskynne! Matkalla! Matkalla! Onko käskyjä, sir? Heti paikalla, sir! Huoltorekka valmiina! Valmiina, sir! Onko käskyjä, sir? Onko käskyjä, sir? Valmiina, sir. Jalkaväki on liikkeellä! Käskynne! Heti paikalla, sir! Valmiina palvelukseen. Odotetaan käskyjä! Jalkaväki liikkuu! Niin, sir. Heti Niin? käskynne. Selvä. Be brave, brothers. The Soviet dogs could be here any minute. Valmiina palvelukseen. Matkalla! Valmiina taisteluun! Heti paikalla, sir! Konekivääri on öljytty ja valmiina. Konekivääri Emme pysty liikkumaan. Valmiina, sir. I can see Soviet tanks on the horizon! Lunch break is over, ladies. Get your sorry asses in the trenches and prepare for a fight. Käskynne! Selvä! Onko käskyjä, sir? Matkalla! Valmiina hyökkäykseen. Niin. Vihollinen!
Niin, sir. Heti paikalla, sir! Matkalla! Valmiina palvelukseen. Valmiina, sir. Ajoneuvo on toimintakunnossa! Valmiina, sir! Niin? Odotetaan käskyjä! Niin. Onko käskyjä, sir? Onko käskyjä, sir? Valmiina, sir. Pidä kiirettä. Onko käskyjä, sir? Vihollisia! Onko käskyjä, sir? Valmiina, sir. Heti paikalla, sir. Onko käskyjä, sir? Kuittaan! Reinforcements arrived. Valmiina palvelukseen. Valmiina hyökkäykseen! Niin! Konekiväri liikkuu! Konekiväri on öljytty ja valmiina. Vihollisia näkyvissä! Niin, sir. Kuittaan! Atakujem! Jalkaväki valmiina! Pidä kiirettä! Käskynne! Jalkaväki liikkuu! Konekiväri on öljytty ja valmiina. Nopeasti! Konekiväriampuja ilmoittautuu palvelukseen. Onko käskyjä, sir? Onko käskyjä, sir? Pidetään se! Huoltorekka valmiina! Käskystä! Odotetaan käskyjä! Odotetaan käskyjä! Reinforcements arrived. Niin, sir. Käskynne! Käskynne! Niin? Kyllä, sir! Jalkaväki on liikkeellä! Mitkä koordinaatit? Käskynne! Tulta! Taas yksi potkaisee tyhjiä!
Jalkaväki valmiina palvelukseen! Jalkaväki on liikkeellä! Olemme valmiina, sir! Vihollinen tuhottu! Valmiina, sir! Käskynne! Onko käskyjä, sir? Jalkaväki on liikkeellä! Käskynne! Jalkaväki on liikkeellä! Odotetaan käskyjä! Kuittaan! Onko käskyjä, sir? Kyllä! Selvä! Jalkaväki on liikkeellä! Valmiina taisteluun! Jalkaväki valmiina palvelukseen! Jalkaväki on liikkeellä! Onko käskyjä, sir? Valmiina, sir! Jalkaväki valmiina! Hyökkäykseen! Koordinaatit, sir. Valmiina, sir. Jalkaväki on liikkeellä! Jalkaväki liikkuu! Niin. Onko käskyjä, sir? Vihollisia näkyvissä! Mitkä koordinaatit? Vihollinen tuhottu. Niin, sir. Tulta! Valmiina, sir! Käskystä! Onko käskyjä, sir? Kuittaan! Valmiina palvelukseen. Ajoneuvo on toimintakunnossa! Tulta! Tulittakaa kohdetta! Taas yksi potka! Tulta! Tulittakaa kohdetta! Well done, men. No threat remains in this sector. We need to redeploy the armored vehicles now, as they are needed elsewhere. Our left flank has been completely overrun. Russian tanks are massing there now, and a lot of good men are trapped in the forests. Jalkaväki liikkuu! Tarvitsetko lääkintäapua? Käskynne! Kyllä, sir! Onko käskyjä, sir? Heti paikalla, sir! Niin? Onko käskyjä, sir? Niin. Pidä kiirettä! Valmiina, sir. Kyllä, sir! Käskynne! Nopeasti! Pidä kiirettä! Kuittaan! Niin? Help us! We're trapped! Käskynne!
Käskystä! Käskystä! Valmiina palvelukseen. Odotetaan käskyjä. Nopeasti. Selvä. Matkalla. Käskystä. Pidä kiirettä. Kyllä. Kyllä. Nopeasti. Kuittaan. Kohden. Thank God you're here, guys. Niin. Niin, sir. Niin, sir. Pidä kiirettä. Onko käskyjä, sir? Valmiina sitomaan haavat. Onko käskyjä, sir? Odotetaan käskyjä. Niin, sir. Jalkaväki valmiina. Konekiväri liikkuu. Valmiina sitomaan haavat. Konekiväri liikkuu. Kuittaan. Niin, sir. Jalkaväki liikkuu. Jalkaväki on valmiina, sir. Jalkaväki on liikkeellä. Valmiina, sir. Jalkaväki liikkuu. Jalkaväki liikkuu. Where are you guys hiding? Jalkaväki valmiina. Onko käskyjä, sir? Jalkaväki liikkuu. Selvä. Odotetaan käskyjä. No luck. Let's look somewhere else. Valmiina, sir. Jalkaväki liikkuu. Jalkaväki valmiina. Selvä. Kyllä. Kyllä. Matkalla. Kuittaan. Selvä. Heti paikalla, sir. Vihollinen! Soldier, get over here. We have wounded with us. Selvä. Valmiina, sir. Selvä. Vihollisia! Niin, sir. Konekiväri liikkuu. Konekiväri liikkuu. Jalkaväki on liikkeellä. Konekiväri liikkuu. Konekiväri liikkuu. Jalkaväki on liikkeellä. Tarvitsetko lääkintäapua? Valmiina sitomaan haavat. Konekiväri liikkuu. Jalkaväki valmiina. Käskynne. Käskystä. Tarvitsetko lääkintäapua? Kohde näkyvissä. Näpäkymppi.
Odotetaan käskyjä. Käskynne. Is it safe to leave here? Jalkaväki valmiina. Jalkaväki liikkuu. Great job, men. Unfortunately, the day is far from over. We are deploying an armored division to take the sector back. Niin, sir. You are to demolish the Russian camps in the northern region. Onko käskyjä, sir? Niin, sir. Reinforcements arrived. Olemme valmiina, sir! Valmiina, sir! Pidä kiinni! Onko käskyjä, sir? Onko käskyjä, sir? Jalkaväki valmiina. Kuljetus valmiina! Odotetaan käskyjä. Käskynne! Panssarinto... Odotetaan käskyjä. Odotetaan käskyjä. Käskynne! Konekiväri liikkuu! Onko käskyjä, sir? Rekka ilmoittautuu palvelukseen! Valmiina palvelukseen. Kyllä. Nopeasti. Niin, sir. Niin! Niin. Kuljetus valmiina! Onko käskyjä, sir? Rekka ilmoittautuu palvelukseen! Odotetaan käskyjä! Käskynne! Konekiväri liikkuu! Vihollinen! Olemme valmiina, sir! Konekiväri liikkuu! Konekiväri liikkuu! Matkalla. Jalkaväki on liikkeellä. Avatkaa tuli! Käskynne! Panssarintorjuja liikkuu! Panssarintorjuntasotilas ilmoittautuu palvelukseen! Matkalla! Niin, sir. Kuittaan! Onko käskyjä, sir? Jalkaväki liikkuu! Käskynne! Kuljetus valmiina! Valmiina palvelukseen. Kyllä, sir. Valmiina hyökkäykseen! Matkalla! Pidä kiirettä! Vihollisia näkyvissä! Taaskaa tuli! Tyhmiä! Valmiina, sir! Matkalla! Olemme valmiina, sir! Niin, sir. Kyllä! Onko käskyjä, sir? Valmiina palvelukseen. Matkalla! Valmiina palvelukseen. Kohde näkyvissä! Konekiväriampuja ilmoittautuu palvelukseen! Käskynne. Niin. Matkalla. Heti paikalla, sir! Kyllä, sir. Avatkaa tuli! Tulta! Napakymppi! Odotetaan käskyjä. Konekiväri liikkuu! Vihollisia näkyvissä! Tappakaa heidät! Olemme valmiina, sir! Tarvitsetko lääkintäapua? Konekiväri liikkuu! Tarvitsetko lääkintäapua? Ajoneuvo on toimintakunnossa! Niin, sir. Niin, sir. Haavoituin pahasti! Konekiväri on öljytty ja valmiina. Valmiina palvelukseen. Niin, sir.
Saalistan tankkeja! Odotetaan käskyjä. Nopeasti! Niin, sir. Jalkaväki valmiina palvelukseen. Käskynne. Olemme valmiina, sir! Käskynne. Kyllä, sir! Kuittaan! Jalkaväki on liikkeellä! Vihollinen! Valmiina palvelukseen. Pidä kiirettä! Kyllä! Jalkaväki on liikkeellä! Kyllä, sir! Jalkaväki liikkuu! Käskynne. Heti paikalla, sir. Vihollinen! Niin, matkalla! Valmiina palvelukseen. Valmiina, sir. Konekiväri liikkuu! Matkalla! Onko käskyjä, sir? Jalkaväki liikkuu! Valmiina palvelukseen. Jalkaväki on liikkeellä! Kuittaan! Odotetaan käskyjä. Jalkaväki valmi. Vihollisia näkyvissä. Jalkaväki valmiina. Odotetaan käskyjä. Kyllä, sir. Valmiina taisteluun. Jalkaväki valmiina palvelukseen. Jalkaväki liikkuu. Odotetaan käskyjä. Matkalla. Selvä. Odotetaan käskyjä. Luotisade! Luotisade! Hyökkäykseen! Jalkaväki valmiina. Tuolta! Kohde tuhot! Hyökkäykseen! Tuhotaan kohde! Jalkaväki on liikkeellä. Kohde näkyvissä. Tappakaa! Valmiina, sir. Tulta! Odotetaan käskyjä. Niin, sir. Käskynne. Onko käskyjä, sir? Käskynne. Potkaisee tyhjää. Valmiina palvelukseen. Jalkaväki on liikkeellä. Vihollisia näkyvissä! Odotetaan käskyjä. Look at that, guys! It looks like the heavy Russian tanks couldn't handle the swampy terrain. Tarvitsetko lääkintäapua? We could definitely put those tanks to good use. Valmiina, sir! Pidä kiirettä! Valmiina palvelukseen. Jalkaväki valmiina palvelukseen. Jalkaväki valmiina. Auton voimansiirto on vahingoittunut! Valmiina taisteluun. Kuittaan.
Odotetaan käskyjä. Vihollinen näkyvissä! Jalkaväki valmiina! Hyökkäykseen! Niin, kuittaan! Viisi! Jalkaväki valmiina! Valmiina taisteluun! Sävesen vrak! Tappakaa heidät! Jalkaväki valmiina palvelukseen! Jalkaväki valmiina palvelukseen! Tappakaa he... Niin? Kuittaan! Yeah! Käskynne! Konekiväri liikkuu! Konekiväri liikkuu! Niin? Nopeasti! Niin, sir. Hyökkäykseen! Valmiina taisteluun! Kohde tuhottu! Niin, sir. Niin, sir. Niin! Matkalla! Niin, sir. Meidät on saarrettu! Niin, sir. Odotetaan käskyjä. Käskystä! Konekiväri ampuja ilmoittautuu palvelukseen. Valmiina, sir. Käskynne. Meidät on saarrettu! Niin, sir! Onko käskyjä, sir? Jalkaväki on liikkeellä! Onko käskyjä, sir? Niin? Huoltorekka valmiina! Onko käskyjä, sir? Käskynne. Kyllä, sir! Onko käskyjä, sir? Onko käskyjä, sir? Odotetaan käskyjä! Valmiina taisteluun! Selvä! Konekiväri ampuja ilmoittautuu palvelukseen. Matkalla! Valmiina taisteluun! Pidä Niin? Jalkaväki valmiina! Onko käskyjä, sir? Niin? Huoltorekka valmiina! Jalkaväki valmiina! Tarvitsetko panoksia, polttoainetta tai korjausta? Ajoneuvo on toimintakunnossa! Käskystä! Niin? Jalkaväki valmiina palvelukseen! Valmiina taisteluun! Tarvitsetko panoksia, polttoainetta tai korjausta? Tarvitsetko panoksia, polttoainetta tai korjausta? Kyllä, sir! Jalkaväki valmiina palvelukseen! Selvä! Käskynne. Niin, sir. Jalkaväki valmiina! Jalkaväki valmiina! Kuittaan! Käskynne. Jalkaväki valmiina! Onko käskyjä, sir? Jalkaväki... Huoltorekka valmiina! Käskynne. Heti paikalla, sir! Jalkaväki valmiina palvelukseen! Konekiväri liikkuu! Odotetaan käskyjä! Kuittaan! Valmiina palvelukseen. Heti paikalla, sir! Onko käskyjä, sir? Niin, sir. Niin? Jalkaväki valmiina palvelukseen! Odotetaan käskyjä! Odotetaan käskyjä. Nopeasti! Tarvitsetko panoksia, polttoainetta tai korjausta? Odotetaan käskyjä! Kyllä! Odotetaan käskyjä! Niin? Käskystä! Matkalla!
näkyvissä! Hyökkäykseen! Ampukaa heidät! Huoltorekka valmiina! Niin. Jalkaväki liikkuu! Konekiväriampuja ilmoittautuu palvelukseen. Valmiina, sir! Matkalla! Valmiina taisteluun! Tarvitsetko panoksia, polttoainetta tai korjausta? Jalkaväki valmiina! Käskynne. Valmiina sitomaan. Käskynne. Onko käskyjä, sir? Odotetaan käskyjä. Kyllä. Odotetaan käskyjä. Valmiina taisteluun! Konekiväriampuja ilmoittautuu palvelukseen. Käskynne. Onko käskyjä, sir? Selvä. Käskystä. Käskynne. Konekiväri on öljytty ja valmiina. Konekiväri on öljytty ja valmiina. Panssarin torjuntasotilas valmiina. Konekiväri on öljytty ja valmiina. Vihollisia! Panssarin torjuja! Käskynne. Käskystä. Onko käskyjä, sir? Valmiina sitomaan haavat. Onko käskyjä, sir? Niin. Valmiina hyökkäykseen. Niin. Valmiina palvelukseen! Matkalla! Valmiina, sir. Emme pysty liikkumaan. Onko käskyjä, sir? Niin, sir! Käskynne! Niin, sir. Kyllä. Kyllä. Niin. Valmiina, sir! Konekiväri on öljytty ja valmiina. Käskynne! Konekiväriampuja ilmoittautuu palvelukseen. Konekiväri liikkuu! Onko käskyjä, sir? Tarvitsetko lääkintäapua? Käskynne! Tulta! Tulta! Kohde tuhottu! Konekiväriampuja ilmoittautuu palvelukseen. Onko käskyjä, sir? Kyllä. Odotetaan käskyjä. Matkalla. Konekiväri on öljytty ja valmiina. Matkalla! Matkalla! Konekiväri liikkuu! Konekiväri liikkuu! Käskynne. Nopeasti. Panssarin torjuntasotilas ilmoittautuu palvelukseen. Matkalla! Tarvitsetko panoksia, polttoainetta tai korjausta? Heti paikalla, sir. Niin, sir. Tarvitsetko panoksia, polttoainetta tai korjausta? Niin! Jalkaväki liikkuu! Niin, vihollisia! Konekiväri on öljytty ja valmiina. Konekiväri on öljytty ja valmiina. Nopeasti! Niin, sir. Kyllä, sir. Valmiina, sir. Valmiina palvelukseen. Heti paikalla, sir.
Olemme valmiina, sir! Niin, sir. Pidä kiirettä. Valmiina, sir! Odotetaan käskyjä! Niin. Konekivääriampuja ilmoittautuu palvelukseen. Onko käskyjä, sir? Valmiina, sir! Käskynne! Konekivääri liikkuu! Panssarin torju! Konekivääriampuja ilmoittautuu palvelukseen. Selvä! Kyllä, sir! Kyllä! Niin, sir! Nopeasti! Valmiina, sir. Odotetaan käskyjä. Kuittaan. Valmiina taisteluun. Selvä. Odotetaan käskyjä! Kyllä. Jalkaväki on liikkeellä. Niin, sir. Jalkaväki liikkuu. Matkalla! Kuittaan! Pidä kiirettä! Odotetaan käskyjä! Pidä kiirettä. Odotetaan käskyjä! Niin. Siirretään. Odotetaan käskyjä! Heti paikalla, sir! Niin? Olemme valmiina, sir! Niin, sir. Niin, sir. Heti paikalla, sir! Niin? Niin. Nopeasti. Nopeasti. Pidä kiirettä! Vihollinen! Onko käskyjä, sir? Kyllä! Käskynne! Selvä. Käskynne! Heti niin! Heti paikalla, sir! Käskynne. Valmiina, sir! Onko käskyjä, sir? Konekivääri liikkuu! Käskynne. Valmiina, sir. Valmiina hyökkäykseen! Ajoneuvo on toimintakunnossa! Jalkaväki liikkuu. Niin, sir. Niin. Pidä kiirettä. Heti paikalla. Niin, sir. Valmiina palvelukseen. Onko käskyjä, sir? Onko käskyjä, sir?
Niin. Autan loukkaantunutta. Käskynne. Vietnam se! Niin, sir. Käskynne! Käskystä! Tarvitsetko lääkintäapua? Nopeasti. Valmiina palvelukseen. Odotetaan käskyjä. Jalkaväki valmiina palvelukseen! Odotetaan käskyjä! Valmiina, sir! Odotetaan käskyjä! Panssarin torjuntasotilas valmiina. Valmiina taisteluun! Jalkaväki on liikkeellä! Jalkaväki valmiina palvelukseen! Valmiina sitomaan haavat. Jalkaväki valmiina! Jalkaväki liikkuu! Jalkaväki on liikkeellä! Kyllä! Jalkaväki liikkuu! Valmiina, sir! Niin, sir. Valmiina, sir. Tarvitsetko lääkintäapua? Nopeasti. Valmiina hyökkäykseen. Valmiina hyökkäykseen. Odotetaan käsky. Tykistö valmiina! Matkalla! Onko käskyjä, sir? Onko käskyjä, sir? Valmiina hyökkäykseen. Pidä kiirettä! Kuittaan. Valmiina, sir. Käskynne! Valmiina sitomaan haavat. Valmiina, sir. Käskynne. Onko käskyjä, sir? Niin, sir. Heti paikalla, sir. Kyllä, sir. Onko käskyjä, sir? Valmiina palvelukseen. Niin? Onko käskyjä, sir? Tulittakaa kohdetta! Tulta! Vihollinen tuhot! Käskynne! Kuittaan! Ajoneuvo on toimintakunnossa. Niin? Tykistö valmiina! Siirretään asetta! Odotetaan käskyjä! Taas yksi potkaisetty! Panssarin torjuntasotilas valmiina. Valmiina, sir! Jalkaväki on liikkeellä! Jalkaväki on liikkeellä! Onko loukkaantuneita? Niin, sir. Odotetaan käskyjä. Mitkä koordinaatit? Niin. Pidä kiirettä. Onko käskyjä, sir? Käskystä! Niin, sir. Kyllä, sir! Valmiina, sir! Kyllä! Nopeasti! Jalkaväki valmiina palvelukseen! Valmiina, sir! Matkalla! Tulta! Taas yksi potkaisee tyhjää! Kyllä, sir! Vihollinen! Tulta! Jalkaväki valmiina! Matkalla. Jalkaväki valmiina palvelukseen! Käskystä! Käskystä! Jalkaväki on liikkeellä! Niin, sir. Valmiina, sir! Siirretään asetta! Vihollinen tuhottu. Valmiina, sir. Valmiina hyökkäykseen. Kuittaan! Valmiina, sir! Jalkaväki liikkuu!
Kyllä, sir! Ampukaa heidät! Hyökkäykseen! Käskystä! Odotetaan käskyjä! Pidä kiirettä! Kyllä! Niin, sir. Siirretään asetta! Valmiina taisteluun! Niin. Valmiina taisteluun! Jalkaväki liikkuu! Jalkaväki valmiina! Kyllä, sir! Kyllä! Kyllä! Odotetaan käskyjä! Valmiina palvelukseen. Valmiina taisteluun! Konekiväri liikkuu! Valmiina hyökkäykseen! Odotetaan käskyjä. Niin. Ajoneuvo on toimintakunnossa. Niin. Käskystä! Tarvitsetko panoksia, polttoainetta tai korjausta? Niin, sir. Valmiina, sir! Pidä kiirettä! Selvä! Niin, sir. Jalkaväki on liikkeellä! Onko käskyjä, sir? Saalistan tankkeja! Odotetaan käskyjä. Valmiina, sir! Kyllä. Matkalla. Matkalla! Onko loukkaantuneita? Tarvitsetko lääkintää? Onko käskyjä, sir? Valmiina, sir. Niin, sir. Selvä. Heti paikka. Käskynne. Kyllä, sir. Onko käskyjä, sir? Odotetaan käskyjä! Vaihdetaan aseen paikkaa! Valmiina, sir. Saalistan tankkeja! Konekiväri on öljytty ja valmiina! Käskynne. Niin, sir. Valmiina taisteluun! Odotetaan käskyjä! Kuittaan! Niin. Panssarin torjuntasotilas valmiina! Kyllä! Lääkintämies paikalla. Valmiina taisteluun! Odotetaan käskyjä! Nopeasti! Onko käskyjä, sir? Vihollinen näkyvissä! Kuittaan! Heti paikalla, sir! Jalka... Niin. Hoidakaa heidät! Hoidakaa heidät! Vihollinen tuhottu. Käskynne! Ajoneuvo on toimintakunnossa. Tulta! Käskystä! Pidä kiirettä! Pidä kiirettä! Matkalla! Pidä kiirettä! Avatkaa tuli! Säädätkää! Tulta! Onko käskyjä, sir? Kyllä! Tulta! Käskynne! Jalkaväki on liikkeellä! Vihollinen tuhottu!
Niin, sir. Heti paikalla, sir. Onko käskyjä, sir? Odotetaan käskyjä. Saalistan tankkeja. Käskystä! Vihollisia! Lääkintämies paikalla. Kyllä, sir! Niin? Käskynne. Jalkaväki on liikkeellä. Olemme valmiina, sir! Valmiina taisteluun. Näpäkymppi! Jalkaväki valmiina palvelukseen. Käskynne. Niin? Käskystä! Odotetaan käskyjä. Taas yksi potkaisen tyhjää. Onko käskyjä, sir? Taas yksi potkaisee tyhjää! Onko käskyjä, sir? Käskystä! Valmiina hyökkäykseen! Onko käskyjä, sir? Taas yksi potkaisee tyhjää. Onko käskyjä, sir? Käskystä! Panssarin torjuntasotilas valmiina. Jalkaväki valmiina palvelukseen. Valmiina hyökkäykseen! Pidä kiirettä! Odotetaan käskyjä. Kyllä, sir. Käskynne. Olemme valmiina, sir! Tulta! Selvä! Today was one of the hardest days of the war so far. Unfortunately, I cannot promise you that it will be easier from now on. But today you proved to those communist dogs that Finland will not go down without a fight. This country's people are forever in your debt. Congratulations, soldiers. You deserve it. Friday, 22nd of December 1939. I spent my entire childhood watching the bunkers and forts of the Mannerheim Line being built, our greatest defense against the threat of Bolshevik invasion. I remember well the complaints people had of the high expense of construction at a time when money was scarce. Millions bunkers, they were called, because of the millions of marks they cost. It turns out, we didn't spend nearly enough, however. When the Russians attacked, they quickly found gaps in the line and poured into the areas between Suma and Lada with tanks, artillery, and many men. Fortunately, we were able to rush to the breach, resupplying our fellow soldiers and reinforcing the line against the communists. Once their advance had been checked, I took some men on a raid behind enemy lines and managed to rescue many men who had been stranded in the attack. Among them was our colonel. My men did superlatively, achieving all I asked of them with minimal casualties. The colonel commended me on their performance. During the battle, I recall General Lagus emphasizing the role of armored vehicles in modern warfare. His lectures on mobility provided a strong foundation to our success. I must admit, there were times I wondered if we would be able to persevere. So numerous were the Russian tanks. Fortunately, when all looked lost, we were reinforced by an anti-tank group. With their help, we soon had many communist tanks set ablaze, and the flames burned high into the night as our enemies fled back towards their lines. We will be ready for them if they return.